Tervetuloa katselemaan ja kuuntelemaan Sydänliiton webinaaria. Minun nimeni on Anna-Mari Hekkala. Olen kardiologi ja toimin täällä Sydänliitossa ylilääkärinä. Tänään meillä on aiheena sydämen läppäviät. Varsin suosittu aihe ja haluttu aihe, koska tästä aiheesta meillä ei aikaisemmin ole webinaaria järjestetty. Tämä luento kestää yhteensä noin 60 minuuttia ja valtaosan tästä ajasta käytän kertoakseni teille yleisimmistä läppävioista ja miten niitä hoidetaan. Ja teillä on mahdollisuus esittää myös kysymyksiä. Minun avustajani Kirsi Airos täällä Sydänliiton studiolla kerää tuolta chatista teidän kysymyksiänne ja lopussa pyrin jättämään vähän aikaa vastaamiseen, mutta teitä on tänään ilmoittautunut luennolle yli 400 henkilöä, joten voi olla, että ihan kaikkiin kysymyksiin ei jää aikaa, mutta teen parhaani. Hyvä. Lähdetään liikkeelle. Tämä luento on yleisluento läppävioista. Kerron teille, mitä se sydämen läppävika oikein tarkoittaa, miten sitä ylipäätänsä tutkitaan, miten tällainen läppävika saadaan selville. Monia saattaa askarruttaa, voiko läppävika periytyä. Tähänkin annan vastauksen luennon loppupuolella. On aika tavallista, että lääkäri kuunnellessaan stetoskoopilla sydän ääniä saattaa sitten mainita, että täältäpä kuuluukin tämmöinen sivuääni. Mitä se sivuääni tarkoittaa? Tarkoittaako se oikeasti läppävikaa? Ja erityisesti se saattaa huolestuttaa, jos kyseessä on lapsi. Eli lapselta kuultu sivuääni. Ja kerron tästäkin asiasta sitten ihan luennon loppupuolella muutamalla sanalla. Varmasti kiinnostaa, minkälaisia oireita tällainen sydämen läppävika antaa ja erityisesti, miten läppävikoja nykypäivänä leikataan. Minkälaisia tapoja meillä on hoitaa läppävikoja. Jos menette tuonne suomalaisen Duodecimin sivulle etsimään käypähoitosuosituksia läppävioista, niin voin kertoa, että sellaista ei löydy. Eli meillä ei ole suomalaisia hoitosuosituksia käännetty suomen kielelle, vaan kaikki nämä läppävikojen hoitosuositukset perustuvat eurooppalaisiin suosituksiin, joka lukeekin siinä alhaalla punaisella, eli meillä on siellä ESC, eli eurooppalaisen kardiologiseuran suositukset. Täältä sydän.fi, eli meidän verkkosivuilta, löytyy aika tuoretta viime kesänä päivittämääni tietoa läppävioista ja myös artikkeli ruotsin kielellä, jos kiinnostaa. Mutta lähdetään liikkeelle sitten itse asiaan. Sydämen läppävioista ei oikeastaan voi puhua näyttämättä ensin alkuun kuvaa sydämen anatomiasta. Eli sydämessähän on 4 lokeroa, eli 2 eteistä, 2 kammiota, ja molemmista kammioista lähtee sitten suuret verisuonet eteenpäin. Vasemmasta kammiosta aorttasuoni, joka vie verta elimistöön, ja oikeasta kammiosta pienempi keuhkovaltimo, joka vie verta keuhkoihin hakemaan happea. Ja nämä sydämen läpät ovat eräänlaisia verenvirtauksen portteja. Eteisten ja kammioiden välissä on portit. Ja sitten toiset portit on siellä kammioiden ja suurten verisuonten välissä. Ja niiden tehtävä on avautua oikealla hetkellä, jotta veri pääsee virtaamaan vapaasti eteenpäin. Ja toisaalta sulkeutua oikealla hetkellä, jotta ei veri virtaa sitten takaisinpäin sinne, mistä se on juuri tullut. Eli varsin tärkeät porttitehtävät kyseessä. Ja näitä on todellakin 4 kappaletta. Olen tuohon ympäröinyt punaisella nämä nimet. Aorttaläppä. Hiippa eli mitraaliläppä sijaitsevat sydämen vasemmalla puolella ja sitten oikealla puolella siellä keuhkovaltimoläppä ja kolmiliuskaläppä. Kaikki läpät ovat totta kai sydämen toiminnan kannalta tärkeitä, mutta tavallisimmat läppäviat koskettavat nimenomaan noita vasemman puolen läppiä eli aorttaläppää ja hiippa eli mitraaliläppää. Sitten kerron vielä yhdellä slaidilla näistä läppärakenteista, koska tämä on tärkeää, jotta ymmärrätte sitten myöhemmin esityksessä, miten nämä eri läppäviat voivat kehittyä ja miksi jonkun läppävian oireet alkavat äkillisesti ja toisen taas paljon hitaammin.
Eli läppärakenteita on kahdenlaisia. Ne näkyy oikeastaan siinä vasemmanpuoleisessa tämmöisessä anatomiakuvassa. Eli siinä ylhäällä keskellä näkyy ensiksi nämä kammioiden ja valtimoiden välissä olevat läpät, aorttaläppä ja keuhkovaltimoläppä, ja nuo rakenteet muodostuvat tämmöisistä kolmesta niin kuin läppäliuskasta tavallaan, jotka sitten avautuvat, kun sydän supistuu. Ja sitten nämä kaksi alhaalla olevaa läppää on tämmöisiä purjeita. Siinä on vasemmalla se hiippaläppä, eli mitraaliläppä, ja oikealla kolmiliuskaläppä. No, se on helppo suomennos, koska siinä on myös kolme osaa, joista yksi osa on selvästi kahta muuta pienempiä. Nämä läpät avautuvat, kun sydän rentoutuu ja menevät kiinni, kun sydän supistuu. Oikealla näkyy vielä tämmöisestä mitraaliläpästä, eli hiippaläpästä, tämmöinen kaavakuva. Eli siinä on ikään kuin kaksi purjetta, jotka kiinnittyvät sitten tämmöisillä kannatinrihmoilla, tämmöisillä köysillä sinne sydämen sisäseinän rakenteisiin, ja näitä kutsutaan kordiksi. Jos jollakulla teistä kuulijoista tai teidän ystävällä, tuttavalla on joskus sanotaan, että on ollut tämmöinen läppävika, kun kordaruptuura eli kannatin köysi on katkennut, niin kyse on näistä rakenteista. Eli sinällään loppupelissä on aika yksinkertaiset nämä läppärakenteet ovat. Läppäviat, nämä tämmöiset pienet läppävuodot on erittäin tavallisia. Eli nykypäivänä, kun sydämen ultraäänitutkimus, sen saatavuus on selvästi helpottunut, eli laitteita on paljon, eri tasoisia laitteita, tekniikka on mennyt eteenpäin, ultraäänilaitteilla nähdään hyvinkin tarkasti sydämen rakenteita, niin aika monilla, erityisesti ikääntyessä, nähdään siellä sydämen rakenteissa, sydämen läpissä pieniä vuotoja. Joskus olen todennutkin potilaalle, että vähän samalla tavalla kuin tässä pinnalla meillä nahka vähän veltostuu ja alkaa roikkua, niin samalla tavalla tuolla sisälläkin vuosien saatossa tietyissä läpissä kudokset vähän venyy ja läppä saattaa alkaa vuotaa. Mutta tämmöiset pienet läppävuodot, joita se tutkiva lääkäri saattaa kutsua sanalla triviaali tai fysiologinen, niin ne on todella tavallisia, eivätkä ne yleensä johda mihinkään ongelmiin. Mutta sitten, jos läppärakenteessa todetaan oikeasti joku ongelma, tavallisimmin se ongelma on tuolla hiippaläpässä tai aorttaläpässä, minkä olen tuolta punaisella tuolta anatomian kuvasta lokeroinutkin, niin on kahdenlainen mahdollisuus. Joko läppä alkaa vuotaa, eli se ei ole enää pitävä, tai sitten se läppä alkaa ahtautua, eli veri ei enää pääse virtaamaan vapaasti läpän läpi. Ja nämä molemmat tuottavat sitten ongelmia. Läppävika voi olla myös kombinoitu. Tämmöistä termiä joskus siellä sairaskertomuksessa ehkä on käytetty. Ja se tarkoittaa sitä, että läppäviassa on, jossa yhdessä läpässä voi olla sekä ahtaumaa että vuotoa. Esimerkkinä tämmöinen aorttaläppä, joka on ahdas ja ei kun myöskään sulkeudu kunnolla, jolloin se alkaa vuotaa. Ja aina kun tällainen sydämen ultraäänitutkimus tehdään ja lääkäri määrittää siinä, toteaa, että täällä on läppävika, niin siellä loppulausunnossa hän yleensä sitten kertoo, tai pitäisi ainakin olla kerrottu, että minkä asteisesta tilanteesta on kysymys, koska tässä on valtavasti merkitystä sillä, että onko kyseessä tämmöinen lievä läppävika vai sitten tämmöinen keskivaikea, eli voidaan käyttää sanaa kohtalainen tai moderaatti, tai sitten jopa vaikea-asteinen läppävika. Ja joskus aorttaläpän ahtaumaa, jos on todella pitkälle edennyt, voidaan käyttää jopa sanaa kriittinen, joka kuvastaa jo sitä tilannetta, että tässä on niin kuin ihan hengenvaarallisesta tilanteesta kysymys. Nämä läppävian oireet ovat oikeastaan hyvin samankaltaisia kuin minkä tahansa muunkin sydänsairauden, esimerkiksi sepelvaltimotaudin oireet. Eli pelkän oireen perusteella on vaikea erottaa, mistä sydänsairaudesta sen, mistä olisi kysymys, varsinkin, että voisiko kysymys olla sepelvaltimotaudista tai läppäviasta. Ja nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että vasta vaikea-asteinen läppävika aiheuttaa oireita.
Lieväasteinen ei. Et jos meillä on potilas, joka tulee vastaanotolle, hänellä on vaikka todettu lieväasteinen läppävika ja hän sanoo, että nyt on tullut rintakipua tai hengästyttää ja läppävika on edelleen lieväasteinen, niin välittömästi kardiologi pohtii, että nyt täytyy etsiä jotain muita syitä sille oireelle kuin se lievä läppävika. Tavallisimmat läppävian oireet on varmasti tämä tämmöinen hengenahdistuksen tunne, pakahduttava tunne, joka ilmenee erityisesti rasitustilanteessa ja helpottaa levossa. Tiettyihin läppävikoihin voi liittyä sydämen tykyttelyä, esimerkiksi eteisvärinä rytmihäiriötä. Kerron siitä kohta vähän lisää. Läppävikaa voi antaa myös rintakivun oireen. Eli hyvin monilaisia. Mutta aika tavallinen on myöskin tuo, että suorituskyky laskee. Eli voi pikkuhiljaa tulla tämmöinen oire, että ei jaksakaan enää suoriutua niistä portaista tai siitä ylämäestä, mistä yleensä on suoriutunut. Ja usein kun osa näistä läppävioista, suurin osa, etenee hitaasti, niin tämä muutos voi tapahtua niin pikkuhiljaa, ettei sitä välttämättä itse edes huomaa. Läppäviat on, kun kerroin, läppiä on monenlaisia. Voi olla vuotoa, ahtaumaa. Ja sitten sekoitetaan vielä pakkaa sillä tavalla, että tämä läppävikasairaus voi alkaa joko erittäin nopeasti tai vasta edetä hyvin hitaasti. Ja tämmöinen nopea alku voi olla semmoisessa tilanteessa, niin kuin kerroinkin näistä hiippaläpästä, että siellä oli niitä kannatinrihmoja. Ja jos sellainen kannatinrihma katkeaa, naps, niin myöskin oireet alkaa nopeasti, koska läppä alkaa välittömästi vuotaa, eikä elimistö ole sopeutunut tällaiseen tilanteeseen. Tyypillinen tarina esimerkiksi, henkilö kertoo, että hän oli kävelemässä töistä kotiin ja siinä matkalla yhtäkkisesti alkoi henkeä ahdistaa. Niin siinä voi jo pohtia, että tässä saattaisi olla tämmöinen ihan läppärakenteen ongelma syntynyt yhtäkkisesti. Sitten tunnetaan tällainen läppätulehdus eli endokardiitti ja tämä on eri asia kuin sydänlihaksen tulehdus. Eli myokardiitti. Sydänlihaksen tulehduksesta on puhuttu paljon esimerkiksi nyt COVID-pandemian aikana ja COVID-koronarokotteisiin liittyen, mutta tämä läppätulehdus on täysin eri asia. Tämä on bakteerin aiheuttama. Kerron tästäkin vähän lopussa lisää, myöskin siitä, miten sitä voi ehkäistä. Tämmöinen nopeasti alkanut läppävika, oli se sitten mikä tahansa syy, joka sen läppään romahduttaa, niin tämä on hengenvaarallinen tilanne. Ja tällainen potilas kuuluu kyllä välittömästi sairaalahoitoon. Mutta paljon tavallisempaa on se, että tämä läppävika etenee hitaasti. Joko se läppärakenne pikkuhiljaa vuosien tai vuosikymmenten saatossa venyttyy, jolloin se läppävuoto alkaa kehittyä, niin kuin esimerkiksi näissä kahdessa mainitussa siinä mitraaliprolapsi-aorttaläpän vuoto. Tai läppärakenne kalkkeutuu hyvin hitaasti, niin kuin aortaläpän ahtaumassa. Sitten aika moni läppävika voi liittyä ihan sydämen muuhun sairauteen, jolloin se, kun sydän laajenee, niin se läppäkin voi huonosti ja tämmöiset vuodotkin kehittyy hyvin hitaasti. Ja näissä tilanteissa sitä läpän vuotoa, läppäahtaumaa voi olla, että seurataan ultraäänitutkimuksella jopa useita vuosia, useita vuosikymmeniäkin, ilman ennen kuin se kehittyy sen asteiseksi, että sille pitää tehdä jotain sille ongelmalle. No miten läppävikaa tutkitaan? Totta kai tässäkin on käytössä nämä lääkärin perustyökalut, eli haastattelu näistä oireista. Mutta tärkeää on stetoskooppi, eli vanha kunnon työväline, koska ehkä aivan lievimpiä läppävikoja ei välttämättä stetoskoopilla kuule, riippuu tietysti vähän stetoskoopin laadustakin ja lääkärin korvista, mutta vähintäänkin keskivaikean, puhumattakaan vaikeasta läppäviasta, niin lääkäri kuulee sen stetoskoopilla. Sieltä kuuluu sivuääni, eli se läppä päästää ääntä väärässä kohtaa. Ja kardiologit, jotka ovat harjaantuneet kuuntelemaan paljon sydänääniä, niin me pystymme jopa sen äänen perusteella sanomaan, että
minkä tyyppisestä läppäviasta on kysymys, mikä läppä tässä on ongelma ja vuotaako vai onko se ahdas. EKG eli sydänsähkökäyrä, se kertoo sydänlihaksen tilanteesta, onko sydän kuormittunut kenties, mutta se EKGstä ei pysty näkemään varsinaisesti läppävikaa. Eikä verikokeellakaan sitä pysty tutkimaan. Tämä ProBNP-arvo, minkä tuohon olen laittanut, niin se kertoo lähinnä siitä, onko sydän muutoin stressaantunut tai väsynyt siitä läppäviasta. Perustutkimus on sydämen ultraäänitutkimus, niin kuin tuli tuossa jo mainittuakin. Eli se on se tutkimus, millä läppiä tutkitaan. Nykypäivänä on toki muitakin, eli röntgenlaitteet, erilaiset laitteethan on kehittyneet valtavasti, sanotaanko viimeisen 10 vuoden kuluessakin. Sydämen magneettikuvaus, jonka lyhenne on MRI, on erittäin hyvä, kun halutaan selvittää tiettyjä läppävuotoja. Siinä pystytään hyvin määrittämään sen läppävuodon määrä, esimerkiksi aortaläpän vuodossa. Ja aika usein tähän aortaläpän vuotopikaan liittyy myös se, että se putki, se verisuoni, joka siitä läpästä lähtee, eli aortta, on laajentunut. Ja tällä magneettikuvauksella nähdään hyvin sitten se aorttakin pitkältä matkalta, että minkälaisessa kunnossa se on. Sydämen ja aortan tietokonekuvauksella voidaan tutkia myös tätä aortan leveyttä, mutta sitten nähdään myös sepevaltimoiden tilanne. Eli sepevaltimoiden kalkit, ja voidaan myös määrittää, että onko siellä ahtaumia. Vielä muutamia vuosia sitten, jos oli henkilö menossa esimerkiksi läppäleikkaukseen, niin kaikille tehtiin sepevaltimoiden varjoinen kuvaus ennen läppäleikkausta. Koska halutaan tietää sepevaltimoiden tilanne, että pitääkö esimerkiksi niille myös tehdä joku toimenpide, esimerkiksi ohitusleikkaus siinä leikkauksen yhteydessä. Mutta nykypäivänä varsinkin nuoremmille riittää, että tehdään tietokonekuvaus, jossa jo saadaan riittävä käsitys siitä, että ovatko sepevaltimot terveet vai sairaat. Sydämen ultraäänitutkimus on todennäköisesti monille teille kuulijoille erittäin tuttu, eli useimmille on tämä jossain vaiheessa tehty. Tässä on kuva HUSin arkistosta, siinä kollega Janne Rapola tekee ultraäänitutkimusta potilaalle. Ultraäänilaitteitahan on erittäin suuri legio erilaisia, jopa sellaisia pieniä taskuun mahtuvia koneita, joilla jopa ambulanssihenkilökunta voi katsastaa sydämen kuntoa tai päivystyksessä sydäntä tutkitaan. Mutta tämä läppävikojen vaikeusasteen määrittäminen ja tarkempi tutkiminen, se vaatii nämä kunnolliset ultraäänilaitteet ja myös kokemusta. Jos olette nähneet joskus sairaskertomuksessa tämmöisen lyhenteen kuin ECHO, niin se tarkoittaa tätä ultraa, eli se on vaan suomeksi kaikukuvaus. Lyhenne TTE on transtorakaalinen ECHO, eli se tarkoittaa sitä, että tutkimus tehdään tuosta rintakehän päältä tuota anturia liikuttaessa. Ja tosiaankin näen nyt Kirsi tuolta vähän chatista, että jossain on vähän äänessä pätkimistä. Me yritämme selvittää tätä tekniikkaa. Tosiaankin sitten tämä TEE tarkoittaa sitä, että tutkimus tehdäänkin ruokatorven kautta. Eli ultraäänitutkimuksen voi tehdä myös ruokatorven kautta, mutta se edellyttää toki sitä, että potilas nielaisee sellaisen noin etusormen paksuisen tutkimusanturin ja lääkäri pystyy sitten tarkastelemaan niitä läppärakenteita sydämen takaa ruokatorven kautta. Tämä on nimittäin sieltä sen sydämen rakenteet näkee paljon, paljon tarkemmin. Tässä ultraäänitutkimuksessa niin hyvä kuin se onkin, tässä on tiettyjä rajoitteita. Potilaasta johtuvia rajoitteita esimerkiksi sellaisia, että jos on ihan merkittävä ylipaino, niin se tekee tämän tutkimuksen hankalammaksi, koska näkyvyys heikkenee, koska tämä tehdään tästä rintakehän päältä tämä tutkimus. Sitten ihan haluan mainita, silloin tällöin törmään, että tulee nuorehkoja naisia, joilla on silikoni-implantit, rinnat laitettu, niin ultraääni ei mene sitä silikonin läpi. Eli se jo rajoittaa sitten tiettyjä näkyvyysikkunoita, että ei näe kaikkia niitä asioita, mitä kardiologi haluaisi nähdä sen ultraäänilaitteen kanssa. Ja
Samoin ultraääni ei kulje ilman läpi, eli jos on keuhkojen laajentuma, keuhkoahtaama taudissa, niin silloin näkyvyys voi olla huono. Sitten on tämmöisiä lääkäristä johtuvia rajoitteita. Tämä läppädiagnostiikka, niin tämä vaatii kyllä kokemusta. Eli mitä enemmän on näitä tehnyt ja nähnyt, niin sitä luotettavampi on se lausuntokin. Ja ultraäänitutkimuksessa on tietyt tämmöiset toistettavuuden ongelmat, joka tarkoittaa sitä, että tämä ei suinkaan ole sellainen tutkimus, että jos on vaikka mitattu sydämen koko siinä ultrassa, sieltä tulee millimetrimäärä vastaus, niin seuraavalla kerralla vaikka sama ihminen tekisi sen tutkimuksen, niin se millimetrimäärä voi vähän heittää. Se kuuluu tähän asiaan ja se on sitten lääkärin kokemusta, että hän osaa suhteuttaa, että mikä on todellista muutosta ja mikä on oikeata muutosta. Tässä on pari kuvaa ultraäänitutkimuksesta. Vasemmalla nähdään aortaläppä ja hiippaläppä. Ja kun aortaläppä on kiinni, niin hiippaläppä on auki. Sydämen toiminta menee niin. Ja sitten tässä ultraäänitutkimuksessa käytetään tämmöistä väri-Doppler-tekniikkaa. Eli nähdään ne veren virtaukset siellä sydämen sisällä. Ja näin kardiologi sitten päättelee, että jos värit menee tietyssä sydämen syklissä väärään suuntaan, niin se on sitten viite siitä, että läppä vuotaa, niin kuin esimerkiksi tässä hiippaläppä vuotaa. Se on tuo sininen värialue tuossa, joka on ympyröity, niin se on hiippaläpän vuoto. Eli tällä tavalla näiden värien avulla nähdään se oikea verenvirtaus siellä sydämen sisässä. Ja ultraäänitutkimuksella mitataan erilaisia virtausnopeuksia ja näiden perusteella sitten pystytään päättelemään sen läppävian aste. Toki ultraäänitutkimuksessa katsotaan paljon muitakin asioita, eli tarkastellaan se sydämen rakenne kokonaisuudessaan ja tutkitaan sitä sydämen toimintaa. Sitten kerron teille ytimekkäästi muutamista yleisimmistä läppävioista, koska arvelen, että nämä teillä kuulijoilla on varmaan henkilökohtaisia kokemuksia ja haluatte kuulla näistä vähän tarkemmin. Aorttastenoosi eli aorttaläpän ahtaama on kaikkein yleisin läppävika. Ja on arvioitu, että jonkinlaista tämmöistä läpän jäykistymistä tapahtuu ikääntyessä useimmille. Eli on jopa yli puolella yli 80-vuotiaista on tämmöistä läppäskleroosia. Eli siellä nähdään vähän kalkkeutumista ilman, että läppä olisi vielä varsinaisesti ahtautunut. Tämä läpän ahtautumisprosessi muistuttaa vähän valtimoiden ahtautumista, eli ateroskleroosia, mutta se läpän kalkkeutuminen on huomattavasti voimakkaampaa kuin valtimoiden kalkkeutuminen. Ja tässäpä onkin sitten se juju, että aika paljon maailmalla on tutkittu, ja myös suomalaiset ovat ansioituneet tässä, eli on tutkittu, että voiko jollain tietyllä sydänlääkkeellä, niin kuin esimerkiksi statiineilla, jolla lasketaan kolesterolia ja estetään valtimoiden kalkkeutumista ja ahtautumista. Voisiko statiineilla estää aorttaläpän ahtautumista? Mutta valitettavasti nämä tulokset on ollut hyvin ristiriitaisia ja tällä hetkellä se käsitys on, että ei ole mitään pätevää elintapa tai lääkehoitoa, millä tätä prosessia voisi hidastaa tai estää. Tämä aorttastenoosi on tyypillisesti vuosien ajan oireeton. Sitten kun niitä oireita alkaa tulla, niin tässä nyt on lueteltu niitä tavallisimpia. Ja tässä aorttaläpän ahtaamassa on jonkin verran havaittu tämmöistä sukupuolten välistä eroa tässä oireissa. Eli naisilla ilmenee kenties hengenahdistusta, rasituksen siirron heikkenemistä, yleistä haurautta enemmän. Ja miehillä taas enemmän sitä rintakivuoiretta tämän aorttastenoosin yhteydessä. Jos sitten tulee tämmöinen tajunnan menetys rasitustilanteessa aorttaläppä ahtaama potilaalle, niin se on yleensä merkki jo hyvin hankala-asteisesta ahtaumasta. Tässä kuvassa näette tuossa vasemmalla tämmöisen normaalin aorttaläppäaukon. Se on noin 3-4 cm kooltaan tämmöinen normaali. Eli aika pienestä aukosta se sydän pumppaa sen veren tänne. Ihan pitäisi kulkea tuonne varpaisiin ja aivoihin asti tämän kokoisesta aukosta. Sitten kun se läppä alkaa ahtautua, eli se avautuminen rajoittuu, niin kuin näette siinä viereisessä kuvassa, se aukko on jo paljon pienempi. Puhutaan keskivaikeasta ahtaamasta, kun se on 1,5-4 cm.
Ja sitten kun se alkaa olla todella pieni, eli alle 1 neliösenttimetri, se on jo pieni aukko, niin silloin puhutaan vaikeasta ahtaumasta. Ja koska läppäahtauman vuoksi sydämen vasen kammio joutuu työskentelemään voimakkaasti, kun se joutuu puskemaan veren läpi siitä ahtaasta aukosta, niin sen seurauksena vasemman kammion seinämä paksuuntuu. Se on tietenkin epätoivottava asia. Tilastot sanoo, nämä on siis, muistakaa tilastoja, tilastot sanovat, että tämä ahtautuva aukko pienenee noin keskimäärin 0,1 neliösenttimetriä vuodessa. Eli se kuvastaa sitä, että tämä on aika hidas prosessi, mutta tämä on yksilöllistä. Eli sen vuoksi näitä potilaita seurataan ultraäänitutkimuksella seurantakäynneillä. Aortaläpän vuoto, eli aortavuoto tulee siis samaan läppään, mutta läppä falskaa. Tässä on kaksi mekanismia. Joko siinä läpässä on joku synnynnäinen heikkous, niin kuin esimerkiksi kaksiliuskainen eli bikuspinen läppä, tai sitten voi tulla tämmöinen läppätulehdus, joka sitten aika nopeasti romahduttaa sen läpän toiminnan. Toinen mekanismi on se, että se läpän tyvi, eli aortan tyvi levenee, eli laajenee, dilatoituu, jolloin se läppäaukko leviää ja kannattimet erkaantuu toisistaan ja silloin sitten alkaa läppä vuotaa. Ja tämmöinen krooninen vuoto etenee yleensä hyvin, hyvin hitaasti. Ja siinä vaiheessa, kun vasen kammio alkaa laajentua ja toiminta heikentyä, niin siinä kohtaa sitten on leikkaushoidon hetki. Siitä kohta vähän lisää. Sitten mun täytyy kertoa teille hiippaläppä, eli mitraaliläpän vuodosta, koska tämä on toiseksi yleisin läppävika. Ja tässäkin on kaksi mahdollisuutta. Joko siinä läpän rakenteessa on jotain ongelmaa, niin kuin tässä mitraaliprolapsissa, joka on monille teille ehkä tuttu sana, jossa läppää pullistuu ikään kuin. Se on vähän niin kuin löysä se läppärakenne ja sitä pullistuu sinne eteisen puolelle, niin kuin tuossa vasemmalla tai toisessa kuvassa näkyy. Mitraaliläppäänkin voi tulla endokarditti, eli läppätulehdus tai sitten tämä kordaruptuura. Aika usein tämmöisiä mitraalivuotoja nähdään toiminnallisesti, eli läppärakenne on ihan normaali, eli ei ole syyttäminen läppää itseään, mutta sydän laajenee. Esimerkiksi tulee sydänlihassairaus, eli kardiomyopatia, tai on ollut sydäninfarkti, niin sen seurauksena tämä läppä ei enää ole pitävä, läppä alkaa vuotaa. Eli se on tavallaan tämmöinen toissijainen ongelma siihen varsinaiseen sydänsairauteen liittyen. Ja tämmöinen lievä tai keskivaikea vuoto voi olla pitkään, monia vuosia täysin oireeton, mutta toisaalta tämän mitraaliprolapsinkin taudin kulku voi olla hyvin vaihteleva. Joillakin se vuoto kehittyy nopeasti ja toisella menee vuosikymmeniä, että läpälle ei tapahdu yhtään mitään. Ja tähän mitraalivuotoon, hiippaläpän vuotoon liittyy tämä eteisvärinä riski. Eli näistä potilaista erittäin monet saavat ennemmin tai myöhemmin eteisvärinä rytmihäiriö. Krooninen vuoto, tämmöinen äkillinen vuoto toki, niin kuin kerroin, että jos sieltä kannatinrihmat rapsahtaa poikki, niin se on sairaalareissu. Mutta sitten tämmöinen krooninen eli pitkäaikainen vuoto, niin leikkaushoitoa harkitaan sitten, kun se on edennyt riittävän vaikeaksi. Se vuoto on oireita ja sydämen vasemman kammion toiminta alkaa heikentyä, mutta ei liikaa. Eli tässäkin pitää potilaita seurata tarkkaan. Ja vähän luettelomaista, mutta ollaan jo läppävikojen esittelyssä aivan loppusuoralla. Eli tämä kolmiliuska eli trikuspidaaliläpän vuoto. Ne teistä, kelle on tehty sydämen ultraäänitutkimus, niin olen aivan vakuuttunut, että useimmilla mainitaan siellä, että on tässä läpässä pieni vuoto tai lievä vuoto. Ja tämä on erittäin tavallinen löydös. Ei ole välttämättä merkkiä mistään läppäviasta tai edes sydänsairaudesta. Eli voi olla tämmöinen niin kuin ihan fysiologinen. Ja noin 80% näistä tapauksista tämä onkin tämmöinen toiminnallinen tämä vuoto. Tavallisimmin siellä voi olla joku muu, esimerkiksi sydämen hiippaläpän vuoto, joka aiheuttaa sitten ennen pitkää tämänkin läpän ongelman. Tai sitten joku keuhkojen akuutti ongelma, niin kuin keuhkoveritulppa. Ja sen seurauksena voi tämä kolmiliuskaläppä
jonkin aikaa vuotaa. Nämä rakenteelliset syyt, mitä tuossa on luetellut, niin nämä on aika harvinaisia. Et esimerkiksi tämä tahdistin potilaalla tuleva, niin muutamalla prosentilla tahdistin potilaista voi tulla tämmöinen läppävuoto sen takia, että tahdistin johto menee tämän läpän läpi. Eli se on se reitti sinne sydämessä, että sen pakkokin kulkea tämän läpän läpi. Erittäin harvoin korjataan ihan itsenäisenä läppävikana, vaan usein sitten muiden läppävikojen yhteydessä. Aika usein törmää siihen, että epäillään, että alaraajaturvotukset, eli se, että kintut turpoaa, että se on sydänvika taustalla, ja toki näin voi ollakin, mutta jos on tämmöinen tilanne, että on jalat turvoksissa sydänongelman vuoksi, niin se on oikeastaan varma, että silloin myöskin tässä kolmiliuskaläpässä on vuoto, ja tätä tilannetta hoidetaan sitten diureeteilla, eli nesteenpoistolääkkeillä. Harvinaisista läppävioista en mene sen pidemmälle, koska nämä on niin harvinaisia. Reumakuumeen aiheuttamat, Suomessa ei nykyisin reumakuumetta juuri enää esiinny. Ja sitten on tiettyjä synnynnäisiä sydänvikoja, joissa sit voi olla monta eri läppävikaa yhdellä pienellä potilaalla samanaikaisesti. Mutta nyt päästään eteenpäin läppävikojen hoitoon. Tuossa tulikin jo aortaläppä ahtaamman kohdalla todettua, että meillä ei ole semmoista elintapa- tai lääkehoitoa, millä voidaan sitä aortaläpän ahtaumaa ehkäistä tai hidastaa, ja sama pätee näihin muihinkin läppävikoihin. Monilla teistä saattaa silti olla lääkäri määrännyt lääkkeen läppäviä vuoksi. Ja näissä tapauksissa sen lääkehoidon idea on tukea sydäntä muutoin, eli auttaa sydäntä kestämään se kuormitustilanne, mikä syntyy siitä läppäviasta. Niin sen takia voi olla, että on lääkettä määrätty. Esimerkiksi tämmöisiä ase-estäjälääkkeitä. Mutta läppävian voi parantaa vain läppäleikkauksella. Ja siinä on kaksi mahdollisuutta. Joko tämmöinen avosydänleikkaus, eli ihan sydänleikkaus, jonka sydänkirurgi tekee. Ja silloin vioittunut läppä usein korvataan tekoläpällä. Kerron kohta siitä vähän lisää. Joissain tilanteissa se vuotava läppä voidaan muovata, eli kirurgi voi käyttää siinä vähän luovuutta ja omia kädentaitojaan, eli jos läppä repsottaa, voidaan leikata sitä repsottavaa osaa pois, kiristää, laittaa tukirenkaita, koreteksista tällaisia keinokordia, eli niitä kannatinrihmoja, keinotekoisia, ja tällä tavalla saada sitä läpästä sitten pitävä. Tai sitten myöskin, jos se nouseva aorta siitä, joka lähtee sitten aortaläpästä eteenpäin, on laajentunut, niin sitä voidaan tukea sitten tämmöisellä valtimoproteesilla. Toinen vaihtoehto tietyissä läppäviossa nykypäivänä on se, että ei tarvitakaan avosydänleikkausta, vaan toimenpide tehdään verisuonireittiä täältä nivusreittiä, sieltä työnnetään välineet sydämen sisälle tämmöisenä puhutaan katetritoimenpiteestä. Ja näistä ylivoimaisesti tavallisin on aortaläppä ahtaaman hoito tämmöisellä TAVI-toimenpiteellä, ja siitä kerron myöskin kohta vähän lisää. Jonkin verran tehdään tämmöisiä vuotavan hiippa- tai kolmiliuskaläpän klipsauksia, mutta nämä on hyvin harvinaisia, ihan erityistilanteita, näitä tehdään muutamia vain vuosittain Suomessa. Ahtaan läpän pallolaajennushoito oli se sitten ahtautunut mitraaliläppä tai ahtautunut aorttaläppä. Näitä tehdään erittäin harvoin, koska pelkkä pallolaajennus vaan avaa sen läpän, mutta sitten sinne tulee aukko, joka vuotaa, joten se ei ole mikään tämmöinen pitkäaikainen ratkaisu. Läppäleikkauksesta vasta tämmöinen vaikea-asteiseksi edennyt läppävika leikataan. Eli lieviä tai keskivaikeita ei leikata. Ja aika usein törmää siihen kysymykseen, varsinkin nuoremmat potilaat vähän sitä aprikoi, että no milloin se leikkaus sitten tehdään, että nyt kun tämä vika on todettu, niin miksei sitä sitten saman tien hoideta pois päiväjärjestyksestä. Pitää ruveta odottamaan ja että koska oireet ilmaantuu tai koska sydämen toiminta alkaa heikentyä, mitä järkeä siinä on. Mutta kyllä siinä tietty
järki on, koska nämä läppäviat etenevät vähän eri tahtiin eri ihmisillä. Voi olla, että sitä leikkausta ei esimerkiksi tarvitakaan kymmeniin vuosiin, että se etenee niin hitaasti, kun niin kuin toi piirroskuva tuossa aprikoin, että joudunko joka tapauksessa leikkaukseen, niin ei se välttämätöntä ole. Voi olla, että tilanne muuttuu. Ei se jos on vielä läppävika tai keskivaikeinen, ei se sinällään niin kuin häviä sieltä minnekään, mutta ei välttämättä etene vuosikausiin. Ehdotonta yläikärajaa ei ole, eli tässä ei harrasteta mitään ikädiskriminaatiota, niin kuin esimerkiksi jossain sydämensiirtoleikkauksessa, jossa pitää olla tietty elinaika odote jäljellä, niin läppäleikkauksia voidaan tehdä iäkkäillekin. Ja tämän leikkauksen ajankohta harkitaan erittäin huolellisesti, ja nämä perustuu ihan näihin kansainvälisiin hoitosuosituksiin, että arvioidaan, että mikä on se oikea hetki. Siihen vaikuttaa, niin kuin mainitsinkin jo, oireisuus, se vian vaikeusaste ja mistä läpästä tietenkin on kysymys ja muutenkin sydämen tilanne näissä ultraäänimittauksissa. Kuka päättää leikkauksen ajankohdan? Usein kardiologi yhdessä potilaan kanssa, tietysti potilasta kuunnellen. Ja sitten vielä keskustellaan sen leikkaavan sydänkirurgin kanssa. Ja jos on tämmöinen tilanne, että on hyvin iäkäs potilas, jolla on paljon sairauksia, tiedetään esimerkiksi, että leikkausriskit on suuret, niin näitä leikkauspäätöksiä tehdään sitten kirurgien ja kardiologien yhteismeetingissä. Siellä on lukuisia useita kardiologeja, useita kirurgeja yhdessä, jotka pohtivat sen yhden potilaan asian, että mikä olisi järkevää tässä tilanteessa ja mitä tässä kannattaisi tehdä. Selviänkö leikkauksesta? Tämä piirroshenkilö tässä aprikoi, ja se on sinällään ihan hyvä kysymys, koska onhan se totta, että läppäleikkaus tehtiin se sitten katetriteitse tai avosydänleikkauksena, niin se on iso juttu, se on iso toimenpide ja siihen liittyy myös kuolleisuutta. Mutta en ole tähän esitykseen laittanut mitään kuolleisuuslukuja, selviämislukuja, koska se, niin kuin todettu, niin näitä läppävikoja on niin nuorilla kuin vanhoilla ja vanhemmilla henkilöillä on tietenkin yleistä haurausta enemmän ja enemmän lääkityksiä, enemmän munuaisten vajaa toimintaa ja niin päin pois, jolloin sitten leikkauksesta selviäminenkin on, se on suurempi juttu kuin nuoremmalle, joten ei voi antaa sellaista yleistä lukua, että kuinka läppäleikkauksesta sitten, kuinka suuri todennäköisyys on, että ei selviäkään. Näitä tekoläppiä on mekaanisia ja bioläppiä. Ja mekaaninen tekoläppä on siinä vasemmalla, on valmistettu tämmöisestä pyrolyyttisestä hiilestä. Ja näiden hyvä puoli on se, että nämä on pitkäikäisiä. Voisi sanoa, että käytännössä ikuisia. Että ne kestää kyllä yleensä pääsääntöisesti ihan loppuelämä. Ne on sillä tavalla tehty. Varjopuolena on se, että jos on mekaaninen tekoläppä, vaaditaan pysyvä marevaan lääkitys, eli verenohennuslääkitys marevaanilla nimenomaan. Eli tällä hetkellä ei ole mitään muita vaihtoehtoja, vaikka eteisvärinä potilailla on käytössä muitakin, niin ne ei käy tekoläppäpotilaille, jolloin mekaaninen tekoläppä nimenomaan. No sitten toinen vaihtoehto on tämä bioläppä. Ja tämä on tehty naudan sydänpussista tai sian aortaläpästä. Toki sitä on käsitelty, sitä sian aortaläppää, ennen kuin se ihmiseen laitetaan. Tuossa on esimerkki. Siellä on tämä läppärakenne keskellä ja sen ympärillä on tämmöinen metallinen tukiverkko. Tämän huono puoli on se, että tämä ei ole niin kestävä kuin mekaaninen tekoläppä. Eli bioläppällä on rajallinen käyttöikä, jos näin voisi sanoa. Eli se saattaa ruveta rapistumaan siinä 10 vuoden jälkeen. Toisilla vähän nopeammin, toisilla vähän hitaammin. Mutta tämän hyvä puoli on se, että tähän ei vaadita pysyvää marevaan hoitoa. Eli selviää ilman marevaania. Ja vaikka tulisi sitten eteisvärinä, niin ei silloinkaan tarvita marevaania, vaan näissä tilanteissa kelpaa sitten nämä muutkin verenohennuslääkevaihtoehdot.
Tässä näette vähän tilastoa läppäleikkauksista. Tämä tilasto on Suomen kardiologisen seuran sivuilta. Suomessa tehtiin vuonna 2020 1504 läppäleikkausta. Eli voisi sanoa, että tämä on sydänkirurgeille aika, ei nyt voi sanoa, aika tavallinen leikkaus. Jos ajatellaan, että HUSissakin tehtiin tuommoinen yli 500 leikkausta ja vähän sitten alueesta riippuen. KYSissä oli tuossa näköjään yhtenä vuonna ja myöskin tuolla TAUSissa tuommoiset huiput tuossa ennen pandemiaa, että sattui, että oli paljon läppäleikkauspotilaita. Tähän se eri vuosina vaihtelee, mutta suurin piirtein tätä tasoa se on. Tämä TAVI on tullut. TAVI tulee nimistä, tuossa lukee englanninkielinen nimi, ja se tarkoittaa sitä, että tämä aortaläpän ahtauma korjataan katetritekniikalla. Ja siinä pienessä kuvassa näkyy tämä tekniikka. Eli täältä nivusvaltimosta pistetään ja ujutetaan välineet tuonne aorttaläpän suuaukkoon. Pallolla laajennetaan se ahdas läppä auki, rutistetaan se vanha läppä sinne seinämien myöntäisesti ja siihen tilalle avataan uusi tämmöinen biologinen läppä. Eli nämä TAVI-tekniikalla laitetut läpät on biologisia läppiä. Ja itse asiassa nyt kardiologisessa kongressissa muutama viikko sitten vietittiin TAVin 20-vuotisjuhlaa. Eli tämä tekniikka on, tätä on aloitettu tämä toimenpiteet 20 vuotta sitten ja Suomessa vuonna 2008. Ja aluksi hoidettiin tällä tekniikalla sellaisia potilaita, joille leikkaus ei ollut mahdollinen, eli esimerkiksi niin iäkkäitä, mutta nykypäivänä tämä alkaa olla jo ihan käypää hoitoa. Ja potilaiden keski-ikä on nykyisin noin 80 vuotta. Ja tämä toipuminen on huomattavasti nopeampaa verrattuna leikkaukseen, koska leikkaus on avosydänleikkaus, mutta tässä on vaan se pistoskohta tuolla nivusessa ja potilaat pääsee päivässä kahdessa kotiin. Ihan eri luokkaa toipuminen. Tuolla keväällä suomalaisessa kardiologitapaamisessa Villeimmät esittivät jo, että voisi samana päivänä jopa kotiutua, kun on tehty TAVI-toimenpide, mutta ihan näin nopeaa kotiutumista ei vielä sentään harrasteta. Tätä ei tehdä, jos elinajan odote on pitkä, eli on sanotaan alle 70, alle 65-vuotiaat henkilöt, koska niin kuin mainitsin, niin tässä laitetaan se bioläppi, niin näille nuoremmille halutaan laittaa mekaaninen tekoläppä, joka kestää sitten loppuelämän hyvin. Tai tietenkin siinä kohtaa, että jos elinajan odote on lyhyt tai on paljon rainaisuutta, esimerkiksi lihakset jo hävinneet, niin vaikka tehtäisiin läppätoimenpide, niin se ei vielä kasvata niitä lihaksia takaisin. Eli silloin tällöin törmää sellaiseen tilanteeseen, että on tehty toimenpide iäkkäälle, mutta sitten se hyöty on ollutkin rajallinen, että se ei ole tuonutkaan sitä apua siihen fyysiseen suorituskykyyn, mitä ikään kuin odotettiin. Tässä näkyy TAVI-toimenpiteiden lukumäärä ja näette, miten tämäkin on, ei nyt räjähdyspäisesti lisääntynyt, mutta erittäin paljon. Eli vuonna 2020 Suomessa tehtiin reilu 1000 TAVI-toimenpidettä, eli monta päivittäin. Ja muutamassa vuodessa tämä määrä on tuplaantunut, kun katsotte sitä oikeanpuoleista palkkia. Edetään kohti esityksen loppua. Läppävian seurannasta haluan sanoa vielä sen, että läppävika etenee eri ihmisillä eri tahtiin, niin kuin todettiin, ja sen takia myös oireettomia potilaita seurataan, jotta voitaisiin oikeassa hetkessä puuttua sen ongelmaan. Ja nämä seurantaväli riippuu hyvin paljon siitä läppävian tyypistä ja tietenkin vaikeusasteesta. Et jos on ihan tämmöinen vikuspinen läppä, joka ei vielä ole, eli tämmöinen kaksi rakenteeltaan poikkeava läppä, joka ei vielä ole ahtautunut tai vuoda, niin voi riittää esimerkiksi 5 vuoden välein tehdä ultra. Mutta sitten jos läppävika alkaa edentää, on tämmöinen jo keskivaikea läppävika, niin vuoden väleinkin on semmoinen tavallinen tai 2 vuoden välein ultraääni. Ja seurantakäynnillä tosiaan tehdään aina se ultraäänitutkimus. Otetaan ehkä verikokeita, EKG ja tarvittaessa, jos on aorttaa pitää seurata, niin tehdään sitten tietokonekuva tai magneettikuva lisäksi. Tämä endokardiitti eli läppätulehdus, niin tämähän on tosiaan niin kuin mainitsin, niin tämmöinen bakteerin aiheuttama tauti, eli bakteeri pesiytyy tämmöiseen läppään, joka usein on valmiiksi jo vähän viottunut. Ja silloin kun näin tapahtuu, niin se bakteeri alkaa tuhota sitä läppää ja tämä on hengenvaarallinen tilanne.
Nämä potilaat ovat yleensä hyvin sairaita, on kuumetta, bakteeri löytyy verestä, se kiertää verenkierrossa ja se näkyy siellä ultraäänessä ihan semmoinen ylimääräinen möykky siellä läpässä, joka tuhoaa sitä läppää. Ja halusin sanoa tämän siksi, että tavallisimmat aiheuttajat on suuperäisiä. Viridansbakteereja ihan meidän omista hampaista lähtöisin. Tai sitten aureus, joka asuu tuossa iholla. Eli omalta iholta lähtöisin. Eli nämä ei ole mitään sen ihmeellisempiä, eksoottisempia bakteereita. Ja tämä aureusbakteeri on aika usein, on, jos iäkäs henkilö saa endokarditin, niin se voi olla siellä. Ja sitten suonensisäisiä huumausaineita käyttävillä näitä nähdään. Lyhyesti, monet teistä tunnistaa ehkä tällaisen käsitteen kuin endokarditiprofylaksia, eli läppätulehduksen ehkäisy. Ja pitkään vuosien ajan käytettiin tällaista niin sanottua antibioottisuojaa eräissä toimenpiteissä. Ja se oli sellaisessa tilanteessa, että oli pienikään vika, pienikään vuoto todettu siellä läpässä, niin käytettiin sit esimerkiksi hammaskiven poisto yhteydessä tai jossain hammaslääkäri käynnin yhteydessä piti sit ottaa tämmöinen antibioottipompsi, yleensä amoksisilliini ja kertapaukku. Mutta nämä ohjeet uusiutui jo vuonna 2008, ja haluan tässä sen takia tuoda tämän esiin, koska näyttää siltä, että nämä jalkautuu aika hitaasti, eli edelleenkin törmään siihen, että joissain hammaslääkärikeskuksissa sitten kehotetaan potilaita ottamaan antibioottisuoja, vaikka esille ei olisi niin kuin aihetta. Eli antibioottisuojaa suositellaan näissä tilanteissa kylläkin edelleen. Eli jos on tekoläppä tai muuta tällaista keinomateriaalia sydämessä, on aiemmin ollut endokardiitti, eräät synnynnäiset sydänviat ja sitten jos sydänsiirtopotilaalla on läppävika, eli tämmöisissä tilanteissa. Mutta se sanon teille kaikille, jos on vähänkään läppävikaa, että hampaat pitää hyvässä kunnossa. Käytkää säännöllisesti hammaslääkärillä, ettei sinne tule mitään pesäkkeitä. Ja jos on riskipotilas, esimerkiksi tämmöinen bikuspinen läppä tai on jo tekoläppä laitettu, niin tulisi välttää, suositukset sanoo, tulisi välttää tatuointeja ja lävistyksiä. Erityisesti tämmöiset kielen lävistykset, niin näihin tilanteisiin on liittynyt sitten näitä läppätulehduksia. Voiko läppävika periytyä? Jos on tämmöinen kaksipurjeinen eli bikuspinen aorttaläppä, joka ahtautuu tai vuotaa, siinä on kuva tuossa oikealla, siinä oli se ylhäällä se normaali läppä ja sen alapuolella on ne alleviivallut bikuspit, eli kaksiosainen, siinä on ikään kuin kaksi näistä lehdykästä on liimautunut yhteen ja silloin se läpän toiminta muuttuu. Ja tämä on noin, prosentit vähän eri lähteissä vaihtelee, mutta noin 5% väestöstä ja pojilla selvästi yleisempi kuin tytöillä. Ja tiedetään, että ensimmäisen asteen sukulaisista, ja täällä tarkoitetaan omia lapsia, sisaruksia tai omia vanhempia, noin 24-37% voi olla sitten löytyä myös tämmöinen pikuspinen läppä. Ja tämä on niin suuri esiintyvyys, että suositellaan, että näissä tilanteissa ne lähisukulaiset kannattaa seuloa tällä ultraäänitutkimuksella, että löytyykö heiltäkin tämmöinen läppävika. Toinen on sitten tämä hiippaläpän prolapsi, eli se, että se hiippaläppä pullistelee ja vuotaa. On viitteitä periytyvyydestä, mutta on paljon monimutkaisempi tämä periytyvyys. Ja on todettu, että ensimmäisen asteen sukulaisista vain noin 5% on tämä havaittavissa, jotenka se on niin pieni osuus. Eli näissä tilanteissa tämmöistä ultraääniseulontaa ei suositella. Meillähän ei ole mitään geenitestiä olemassa, millä voitaisiin näitä asioita tutkia. Sitten on tämmöisiä harvinaisempia yleissairauksia toki, mitkä voi periytyä, mutta ei niihin mennä tämän esityksen puitteissa. No sitten niistä lapsista. Lapsilla aika usein silloin tällöin, varsinkin tämmöisen kuumetaudin yhteydessä, saattaa olla, että lääkäri sanoo, että täältä kuuluu sivuääni. Onko sitä kuulunut aikaisemmin? Jotain tämän tyyppisiä kommentteja saattaa tulla. Tämä on erittäin tavallista, että sieltä kuuluu tämmöinen sivuääni.
on arvioitu, että jopa 50%, eli puolella kaikista lapsista, jossain elämänsä vaiheessa kuuluu tämmöinen ääni. Ja onneksi nämä on tavallisimmin tämmöisiä virtausääniä, eli eivät ole varsinaisia läppävikoja eikä ennusta sydänsairautta, vaan se lapsen sydän vaan on niin voimakas, puskee verta eteenpäin sellaisella teholla, että sieltä kuuluu tämmöisiä virtaussuhinoita. Onneksi suurin osa synnynnäisistä sydänvioista todetaan heti syntymän jälkeen meidän sairaaloissa tai lähikuukausina neuvolassa. Eli tiedetään toki, on tämmöinen synnynnäinen aortalepän ahtaama esimerkiksi olemassa, mutta onneksi nämä jää jo siinä varhaisvaiheessa yleensä kiinni. Meillä on Sydänliiton verkkosivut, josta te saatte valtavasti lisätietoa. Siellä on, niin kuin mainostin, oma artikkeli jokaisesta läppäviasta. Mikä ihana asia, siellä on lukuisia vertaistarinoita. Eli henkilöitä, joilla on todettu läppävika, he ovat läpikäyneet leikkauksen esimerkiksi. Siellä on paljon asiantuntijalta palstalla kysymyksiä, näitä mitä teilläkin näin, täällä on kovasti tullut. Kiitos niistä, mutta täältä löytyy jo valmiitakin kysyjä ja vastaa pareja. Tietoa lääkkeistä, tietoa liikunnasta läppävian kanssa. Eli hakusanalla läppävika tai vaikka läppäleikkaus, niin löytyy tätä tietoa. Eli läppävikoja on monia erilaisia. Ultraäänitutkimuksella niitä tutkitaan. Ne etenee eri ihmisillä vaihtelevaan tahtiin. Vasta vaikea-asteinen operoidaan. Ja hyviä uutisia. Leikkaustekniikat kehittyy, välineet kehittyy koko ajan huimaa vauhtia, eli tulevaisuus siltä osin näyttää hyvältä. Kiitos. Ja nyt todellakin näen, että sinne on tullut lukuisia kysymyksiä. Minulla on muutama minuutti aikaa vastata. Ja tosiaankin Kirsi on laittanut niitä tuonne minulle isolle, jos Kirsi vielä pikkusen avaat sitä, niin mä näen vielä paremmin nämä kaikki tuota kysymykset, mitä olette laittaneet sinne. Kuinka usein pitäisi seurata aortaläpän vuodon kehitystä, niin kuin tuossa tuli seurantakohdassa vähän mainittuakin, niin se riippuu ihan siitä tilanteesta, että minkä asteisesta vuodosta on kyse. Jos on lievä vuoto, pieni vuoto, niin voi olla, että esimerkiksi 3 vuoden väleinkin riittää, mutta sitten jos on jo merkittävämpi, niin keskivaikea, niin sitten se suositus on esimerkiksi jo vuoden välein. Ja sitten vähän monimutkaisempia kysymyksiä. Kuinka liikunnan rasitusta osaisi arvioida? Tämä on hyvä kysymys, koska totta kai niin kuin vaikka olisi läppävika, niin suositellaan, että pitäisi liikkua. Ja varsin useinhan se vastaus, että no se mikä tuntuu hyvältä ja näin, ja joku haluaisi jopa kilpaillakin, niin nämä on semmoisia asioita, mihin on erittäin vaikea antaa semmoista yksilöllistä vastausta, mutta pitää ja saa hengästyä, saa hikoilla. Riippuu tietenkin sitten, jos on kehittynyt jo vaikea-asteinen läppävika, niin siinä kohtaa kardiologit yleensä sanovat sitten jo rajoitteita. Samoin kuin tässä oli, että on mitraaliläppävuoto, että minkälaista liikuntaa voi harrastaa, että jos on vaikea-asteinen mitraalivuoto, niin toki siinä kohtaa tämmöistä aerobista liikuntaa, ei kovin semmoista voimakasta, missä joutuu esimerkiksi ponnistelemaan, että jos siellä on läppärakenteessa heikkoutta, niin tämmöisestä asiasta kannattaa siltä hoitavalta kardiologilta, joka katsoo sitä läppää sillä ultralla, niin ihan suoraan kysyä näitä asioita, koska se liikunta olisi kyllä tosi tärkeä, että edes jotain saisi harrastettua, koska se on sitten henkisen hyvinvoinnin kannalta ja jos on leikkaus tulossa, niin myöhemmän toipumisen kannaltakin ihan todella tärkeää. Miten leikkaukseen voi henkisesti valmistautua? Tämä on haastava kysymys. Tuossa kerroin teille siitä näistä selviämisasioista ja muusta, niin vertaistuki on ihan tosi tärkeä. Sitä en voi mitenkään väheksyä. Eli toki Sydänliitosta ja sydänyhdistyksistä löytyy näitä vertaistukihenkilöitä. Ja sitten, jos ei nyt halua kenenkään kanssa erityisesti ruveta asiasta ja omia asioitaan avautumaan, niin lukekaa niitä vertaistarinoita sieltä teksteistä. Suosittelen lämpimästi. Niitä kannattaa lukea. Sitten Kirsi näyttää minulle vielä muutamia kysymyksiä. Näitä on niin ihan paljon tullut, mä yritän tästä nyt sitten pongata muuta.
Kuinka kauan tavin jälkeen oudot oireet jatkuu? Johtuuko vieraasta esineestä sydämessä? Niin sitä tekoläppää, oli se sitten tämmöinen taviläppä tai mekaaninen läppä, niin sitä ei tunne erityisemmin. Se ei aiheuta mitään tota noin, niin semmosia, sitä ei niinku pysty tuntemaan, että siellä on se vieras esine onneksi. Mekaaninen läppä voi aiheuttaa semmoista kilkatusta, että joskus tota noin, niin jos puoliso laittaa vaikka korvan siihen lähelle rintakehään, niin sieltä voi kuulla semmoista kilinää. Mutta taviläppä ei tee sitäkään, kun se on tämmöinen biologinen läppä. Voiko potilas vaikuttaa siihen, millainen läppä valitaan? Et jos on 65 ja haluaisi bioläpän, niin toki tätä voi toivoa, mutta loppupeleissä itse asiassa kirurgi päättää. Eli se, että minkälainen läppä laitetaan, onko se biologinen vai mekaaninen, minkä kokoinen se on, minkä merkkinen se on, niin kirurgi tekee sen päätöksen sitten viime kädessä, se operoiva kirurgi. Sitten siellä joku kysyy, että näkyykö varjoainekuvauksessa läppäviä, niin sydämen sepevaltimoiden varjoainekuvauksessa voidaan samalla tehdä tämmöinen kammiokuvaus, mistä voi saa käsityksen mitraalivuodosta ja ennen vanhaan tutkittiin myös aortaläpän ahtaamaa, mutta ei enää pitkään aikaan. Eli läppävikojen tutkimisessa meillä on nämä muut menetelmät syrjäyttäneet. Itse aikoinaan, kun erikoistuin kardiologiksi, ja aika siitä on varmaan jopa 20 vuotta, niin silloin vielä tehtiin tällaisia kuvauksia, mutta ei enää nykyisin. Näin. Otan vähän vettä, koska alkaa jo ääni kuivaa. No sitten tämä läppävika ja raskaus, niin tämä on myös hyvä kysymys, että totta kai raskaus on sydämelle rasite, koska varsinkin siinä raskauden loppuvaiheessa niin äidin veritilavuus, eli verimäärähän kasvaa, koska se äidin sydän kierrättää veren paitsi sille äidille itselleen, istukkaan ja lapselle. Ja riippuu toki siitä läppäviasta, mutta vaikka olisi mitraaliläpän vuotokin, usein muuten raskauden aikana nähdään ihan tämmöisiä toiminnallisia mitraalivuotoja ihan siitä syystä, että se on niin kuin kuormittava tilanne äidille. Mutta vaikka olisi läppävika jo valmiiksi olemassa, niin yleensä raskaus on mahdollinen. Vaikka olisi tekoläppä, niin raskaus on mahdollinen kyllä. Mutta se pitää sitten erikseen sitten suunnitella ja vaatii sitten kardiologin seurantaa myöskin. Sitten kysytään avosydänleikkauksesta, kuinka pian pääsee kotiin, niin yleensä viikon kuluessa, että siinä on teholla päivä tai kaksi ja sen jälkeen vuodeosastolla jatkotoipuminen ja arvioidaan, että kivut on hallinnassa ja lääkitys kohdalla ja näin, mutta nyrkkisääntönä voi sanoa näin, että alle viikossa. Voidaanko bioläppä asentaa toistamiseen? Kyllä voidaan. Tämä oli erittäin hyvä kysymys, että jopa tämmöinen tavibioläppä niin on tehty Suomessakin useitakin toimenpiteitä, että on tehty. Käytetään englanninkielistä termiä, että tavi in tavi, eli tarkoittaa sitä, että siellä on vanha taviläppä ja tehdään sama toimenpide uudestaan. Tällä kertaa rusennetaan se vanha tekoläppä sinne aortan seinämiin ja sillä tavalla uusi läppätilanne. Voiko läppävika parantua vai voiko olla kuvitelmaa? Niin esimerkiksi kun vasemman kammion dilatoituminen eli laajentuminen palautuu, kun sydänlihastulehdus on hoidettu, niin kyllä. Näissä tilanteissa toki, eli niin kuin kerroin, niin osa näistä läppävioista on tämmöisiä toiminnallisia, eli johtuu siitä sydämen laajenemista, eli se läppärakenne, kun on kuitenkin ehjä ja kunnossa, että siellä ei mikään repsota eikä ahtautunut, vaan se kammio on ollut laajentunut, niin sitten kun se kammio laajentuma helpottaa, niin kun sydän pienenee, niin se läpästäkin tulee taas niin kuin paljon pitävämpi, eli kyllä tämmöiset tilanteet on mahdollisia. Oliko meillä muuten aiheesta infoa ruotsiksi? Kysytään, niin kyllä, aivan uusi artikkeli meidän sydän.fi ja ruotsinkielisellä sivustolla. Sieltä löytyy aika kattava artikkeli näitä samoja asioita myös ruotsin kielellä. Ja sitten vielä yksi kysymys minun tekninen avustajani Kirsi näyttää, koska aika alkaa olla täysin. Minulle on vaihdettu sekä aorta- että mitraaliläppä biologisiin läppiin marraskuussa 19 ja molemmissa oli vaikea ahtaama ja vuotoa ja 71-vuotias. Joten siinä ja siinä kestääkö loppuun asti, niin
onko uusi avosydänleikkaus mahdollisuus, voiko tehdä katetriteitse, niin kyllä sanoisin näin, että kun se on 19 vuonna vaihdettu muutama vuosi sitten, niin kyllä tässä vielä erittäin hyvin on lähivuodet aikaa, että ne ovat erittäin kestäviä. Usein nämä mitraalibioläpät kestää vielä paremmin kuin aortaläpät, koska se veren virtaus on vähän erilaista siinä mitraaliläpässä. Että sitten aortaläpän voi sitten tämmöisellä tavitoimenpiteellä tarvittaessa sitten katetriteitse avata. Erittäin hienoja kysymyksiä. Moniin jäi vastaamatta, olen siitä pahoillani, mutta tosiaan sieltä meidän sydän.fi-sivuilta löytyy lisää tietoa. Kello on 19, joudumme nyt lopettamaan. Lämpimät kiitokset, että kuuntelitte. Kiitos.